About a couple months, because I just got out of school. No, mä oon tehnyt kyllä töitä sitten niin kuin ihan pätkätöitä siinä, mutta en työkkärin kautta kylläkään. Nyt 10 vuotta kesti, että tuli tänä vuonna vasta ensimmäisiä työtarjouksia. Mä oon ollut niinku kesätöissä vaan niinku 3 kesänä ja sen jälkeen niinku en oo saanut mitään töitä ja nekin kesätyöt mä sain niinku suhteiden kautta, että niinku vaikka mitä niinku on lähettänyt hakemuksia, niin ei oo saanut töitä mistään, eli on ollut aika kauan niinku työttömänä täysin. No mäkin sen 3,5 vuoden aikana on 2 kesänä ollut kesätöissä ja muuten sitten oonkin työttömänä ollut. No siis mä sain tältä Aku-toiminnalta semmoista apua, että mä niin kun, tätä kautta pääsin tänne TE-toimistoon ja saan apua tässä mun työnhaussa. Yes, they've helped a lot in the past 3 years, I'd say, ish. So in the past 3 years. Ei, kyllä se on ihan itsenäistä työtä, lehdistä ja työpaikalla käyntiä. Ja, et kyllä tää on tosi vähäistä, mitä työkkäri sinänsä tekee. No ei oo kyllä millään tapaa, ainakaan mun kohdalla. No ehkä se aluksi silloin 3 vuotta sitten valmistumisen jälkeen yritti hirveästi. Kaikkea oon mä jossain työnhakuvalmennuksessa ja tommoitteessa ollut, mutta että ei oo kyllä. Onhan se ollut ihan helpottavaa, että on jotain tämmöisiä, että ei tarvi niinku ihan yksin jäädä näiden asioiden kanssa. No onhan se huono, on tosi paljon työttömiä, eikä vaikka on koulutus ja kaikki, että tavallaan junnaa paikalla ei pääse eteenpäin. Ja It's good. It's a lot easier than trying to find it yourself. If anybody's having issues trying to find a place to work, come here and get help. Easy. Ei ne ainakaan niinku hirveän yksilöllisesti sitä asiaa hoida, että sitten tällä hetkelläkin kun kävin pari viikkoa sitten työkkärissä ihan työkokeiluasiassa, niin oli heti tyrkkäämässä mua töihin. Että vaikka mä kuinka sanoin, että en ole työkykyinen ja tuommoista, niin ei mennään. Että se on kuitenkin palkkatyö.